Hei vaan kaikille! Mä oon nyt täällä Helsingissä ollessani niin kuvannut viime viikon varrelta semmosia pieniä aivopieruja, joten mä en nyt takaa, että täällä videolla on mitään kauhean selkeitä punaista lankaa. Katsotaan mitä tästä tulee. Viime viikko meni suurimmaksi osaksi mun aivojen suuressa käytössä, voiko noin sanoa. Eli siis mä olin Demos Helsingin järjestämällä safarileirillä, joka kesti 5 päivää maanantaista perjantaihin. Vähän siis leiristä, eli siis safari on semmonen leiri, joka on tarkoitettu nuorille ja nuoret pääsee vaikuttamaan yhteiskunnallisiin asioihin. Ja nuoria kuunnellaan niinku siellä leirillä paljon paremmin. Siellä oli ihan superhienoa ja oli mahtavaa ja meillä oli hyvä ryhmä. Ja tosiaan tää oli mun toinen kerta jo safarileirillä. Meillä oli sitten perjantaina semmonen päätösjuhla, jossa sitten me kerrottiin nämä meidän ideat semmosille pääjehuille. Ja se oli tosi kivaa. Sitten näin kun mä oon Helsingissä nyt viettänyt tätä aikaa, niin me käytiin sit mun ystävän kanssa tekemässä ihan omat Magnum jäätelöt. Täällä Helsingissä on semmoinen Magnum kahvila Chydemi. Ja siellä saa niinku ihan itse tehdä semmoisen. Kiitos paljon. Oli älyttömän hyvää ja oikeasti ihan hintansa veroinenkin, vaikka se tosiaan oli vähän kalliimpi kuin kaupasta olisi ostanut pelkän Tavis Magnumin. Sitten tuossa lauantaina Soikku ja Eet Speaks eli Eetu oli Lintsillä pitämässä omaa pientä lavashouta ja meet and greetia. Mä kävin kattoo niitä siellä. Moi kaikki! Mä haluan kysyä sinulta yhden kysymyksen. Joo. Mikä saa sut kaikista onnellisimmaksi tällä hetkellä? Mun lemmikit, ehdottomasti mun koira. Okei, okay, no. Ihan ymmärrettävää, että teit videonkin siitä kaikki. Eetu! Oh, hei! Monta kuulua. Hyvä. Mikä sun saa onnelliseksi? Mä haluan sen tietää. Se vaikein kysymys. Mikä saa mun onnelliseksi? Kesävalo. Se antaa mulle tosi paljon energiaa. Sä käynyt tänään vaan. Kesällä mä oon jotenkin niinku ihan eri. Talvella on semmonen mökö fiilis koko ajan, mutta pitkä se on niinku NHL. Kysy sut samaan. Mikä tekee sut onnelliseksi? Mut saa onnelliseksi. Oletteko video no, apua. Jos sä kysyt, että sun pitää olla oma vastaus myös. En mä oottanut tämmöstä. Mm-hmm. Ehkä se, kun vastaan tuleva hymyilee mulle. Se on hyvä. Se on semmoinen tarkoitus. Se on harvinaista Suomessa kyllä. On. Siksi mä teen sitä niin paljon. Se on hyvä. Levitä ilo sanomaan. Joo. Mut hei, mahtavaa. 2 punapäätä samassa videossa. Parasta. Lapaista parhaa. Kyllä. Se on sopisi hyvin. Kiitos. Yes. Se oli vähän outoa, niin kuin mä Snapissa sanoinkin. Mä tunsin itteni jotenkin vähän liian vanhaksi sinne. Siellä oli aika paljon semmoista pientä väkeä. Sitten myös sinä päivänä zombit hyökkäs Helsinkiin. Onneksi ne ei ollut kauhean aggressiivisia, että ihmisillä säästyi aikat ja silleen, mutta olisi aika siistin näköistä. Zombeja mä metsästän, zombeja mä metsästän, tahdon saada suuren. Me yritetään etsiä niitä. Ne kävelee täällä. Okei, tien yli. Me löydettiin ne. Ja nyt ne hyökkää. Sunnuntaina oli Helsinki-päivä ja mä ja Sauli, eli mun isoveli, tehtiin vaikka ja mitä. Herättiin aikaisin ja me lähdettiin Vintage-kirppikselle, josta mukaan mulle tarttu tämmönen tumman sininen mekko ihan vaan kympillä. Ja sit mä ostin tämmösen noitamaisen vihon kuori chydemin, mitä ne pystyy vaihtamaan vihon niinku sisälle. Ja tää oli niin mystinen, että mun oli pakko saada tää. Ja sitten mä ostin ruosteisen avaimen. Älkää kysykö. Me tehtiin hyvin pikainen reissu Suomenlinnaan ja nautittiin olostamme ja käytiin pienellä piknikillä siellä. Ja en mä osaa olla vakava. Ei, siis ei. Tosi kiva, Sauli, tosi kiva. Käytiin suloisessa pienessä kahvilassa ja kaikki. Oli ihan mukavaa. Käytiin myös päivän päätteeksi elokuvissa. Mennään kattoo.
Neon Demon, mikä se oli? Sanoisin noin 3.5/5. Ihan hyvin niin kuin kuvattu, mutta se oli aika mielenkiintoinen. Mutta semmoista. Hyvin aivopieru koko video. Toivottavasti piditte videosta ja me nähdään seuraavan videon parissa, joten siihen asti heipati hei! Mä pyysin teitä laittamaan mulle mun kesäämpärilistaan hyviä ehdotuksia ja niitä muuten tuli sitten aivan älyttömän paljon. Niin kuin oikein kovasti näin on. Ehkä hieman liikaakin voisi sanoa.